täällä vielä. Se taisi hyvin. Häh? Moi! Hei! Tuossa tilas luki, että voi kuvata vielä tunti yli. Videoit, siinä luki siinä tilas, kun niissä yleensä. Ei! Ei! Se kampsista ammus ihan täysin. Kyllä me 100 tapettu, tää on helppoa. Tää on helppoa, niin? On se ihan helppo. Ei oo kyllä. Hei, pyöritään tää ympäri ja ammutaan aina välillä. Joo, pistä Claymore. Varo! Se sun takana! Claymore! Claymore! Tuolla on huono jätkä. Ei! Ai! Ei! Eikö me hävitty jo? Ei, me on nää. Hei, tapetaan toi bossi tällä. Pystyykö sillä? Kai. Koitat sä tappaa. Koitat sä tappaa Ihan bossi. ruumitti. Ei, oikeesti. Sit lähti toi pääjuttu irti, kypärä lähti. Ei. Hyvä, mut sun on pakko revata musta. Mä en pysty enää heräämään. Mä en pysty enää heräämään. Hei, puuttuu jo kypärä, tuu äkkiä. Ei. No, laitetaan kuitenkin, koska 2 videoa. Joo, tässä oli tää Jammoro.